Hei, tervetuloa Vammaiset vaikuttajiksi -hankkeen webinaariin. Tänään meillä on aiheena vammaisten henkilöiden työllistyminen liikunnan ja urheilun saralla. Mun nimi on Pia Korpi, mulla ei ole vammaa itsellä ja mä näytän tämmöiseltä valkoiselta tummahiuksiselta naiselta, jolla on päällä leopardihousut ja vaaleanpunainen paita. Ja mun nimi on Reeta Lindeman. Mä oon valkoinen, vaaleahiuksinen nainen. Mä liikun pyörätuolilla ja mulla on päällä... valkoinen kauluspaita ja tummat housut. Webinaarin mielenkiintoisesta aiheesta meille tänään tulee vähän kertomaan monimuotoisen rekrytoinnin asiantuntija Marko Jääskeläinen ja Paralympiakomitean pääsihteeri Riikka Juntunen. Hei, miten Reeta, toteutuuko sun mielestä vaikkapa täällä urheilujärjestöissä työelämän monimuotoisuus? No mä käsitän työelämän monimuotoisuuden niin, että erilaisuus on enemmän niin kuin näkyvillä. Toki esimerkiksi osa vammoista voi olla täysin näkymättömiä ja eihän sitä toisen ihmisen vaikkapa seksuaalista suuntautumista voikaan ulkoapäin huomata tai mitenkään nähdä. Mutta kyllä mä koen, että kun mä vaikka kuljen täällä sporttitalon käytävillä, niin ehkä täällä olisi enemmän vielä tilaa erilaisille ihmisille ihan niin kuin edistää näitä meidän yhteisiä asioita, mitä me täällä edistetään. Niin tilaa monimuotoisuudelle voisi olla vielä enemmänkin. Mä olen sun kanssa aivan samaa mieltä. Ennen kuin päästään pidemmälle meidän mielenkiintoisissa keskusteluissa tänään, niin muistuttelisin, että webinaarin osallistujat voitte osallistua koko matkan ajan keskusteluun laittamalla sinne chat-toiminnon kautta kysymyksiä ja kommentteja tulemaan, ja me sitten nostetaan niitä haastattelujen jälkeen ja sopivassa kohdin esille. Ja meidän webinaarihan on tulkattu viittomakielelle. Kyllä. Ja vaikka työelämän monimuotoisuus viittaa laajempaan ilmiöön, niin tässä webinaarissa me nimenomaan keskitytään aiheeseen vammaisuuden kontekstissa. Pidetään kuitenkin mielessä, että esimerkiksi rodullistettujen ja seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asiat voi myös vaikuttaa myös vammaisia henkilöitä koskettaviin asioihin. Aivan. Yksi haastehan keskusteltaessa tästä meidän teemasta on ihan se, että meillä ei oikeastaan ole olemassa semmoista oikeaa tietoa asiasta, että mikä on se vammaisten henkilöiden asema työelämässä liikunnan ja urheilun saralla. Ja kun esimerkiksi tietoa kerätään sukupuolen ja iän mukaan, mutta kun vammaisuus on tämmöinen terveystieto, jota ei rekisteröidä mihinkään, niin tarkoittaa, että meillä ei myöskään ole sitä tietoa niinkään saatavilla. Ja tämä oikeastaan koskettaa koko EU-aluetta tämä sama haaste. No just näin. Paralympiakomitea onkin mukana EU-hankkeessa, jonka tarkoituksena on tunnistaa haasteet ja etsiä niihin ratkaisuja muun muassa vammaisten henkilöiden osalta, mitä liittyy työllistymiseen urheilu- ja liikunnan sektorilla. Tässä Best Inclusion-hankkeessa on muitakin näkökulmia tähän työelämään, muun muassa ikä ja sukupuoli, ja sitten me Paralympiakomiteana vastataan nimenomaan tästä vammaisuuden osa-alueesta tässä hankkeessa. Kyllä vain. Ja itse asiassa jo hankkeen ensimmäisessä tapaamisessa kävikin hyvin ilmi tämä tiedon puute, josta sä taisitkin tässä mainita. Ja oli tosi kiva päästä kertomaan, että me täällä Suomessa tehdään hyvin uraa uurtavaa työtä vammaiset vaikuttajiksi -hankkeen tiimoilta tämmöisen selvitystyön osalta. Joo, tutkija Kati Kauravaara on aloittanut ja parasta aikaa on käynnissä tämmöinen selvitystyö, jossa tosiaan selvitetään sitä vammaisten henkilöiden asemaa liikunnan ja urheilun työelämässä ja luottamustoimissa. Ja mehän odotetaan tätä tutkimuksen tuloksia yhtä innokkaasti kuin meidän eurooppalaiset kollegat myöskin, ja tulemme tästä varmasti kuulemaan lisää sitten, kun saadaan sieltä tuloksia aikaan. Kyllä vain. Ja osana tätä hanketta me järjestetään ensin kansainvälinen keskustelutilaisuus, jossa kartoitetaan työllistymisen esteitä, ja sen jälkeen kansallinen tilaisuus, missä pohditaan sitten näiden esteiden ratkaisuja. Ja näistä ratkaisuistakin varmaan tuutte kuulemaan lisää. Aivan näin.
Siirrytään kuitenkin seuraavaksi ensimmäiseen haastatteluun ja Reeta ottaa haastatteluun monimuotoisen työelämän asiantuntijan Marko Jääskeläisen. Olkaa hyvä. Terve Marko. Terve. Sä oot siis monimuotoisen rekrytoinnin ammattilainen. Oikeastaan ennen kuin mennään päivän teemaan, niin kerrottakoon tähän alkuun, että sä oot siis yksi vammaiset vaikuttajiksi koulutusohjelman osallistujakin. Kertoisitko tähän alkuun, minkä takia itse koet tällaisen koulutusohjelman tarpeelliseksi ja tärkeäksi? No, mun mielestä on tärkeää, nimenomaan ne, jotka on itse vammaisia, niin pystyvät vaikuttamaan itse niihin omiin asioihinsa ja niiden tavallaan niin kuin edistymiseen ja käsittelemiseen eri paikoissa. Että siksi on tärkeää, että nimenomaan heillä itsellään on se vaikuttamisen osaaminen. Ja se on tosi hyvä, että tämmöistä koulutusohjelmaa, kun tämä Paralympiakomitea, niin on nyt, tai ollaan jo toista kertaa järjestämässä. Yes. No, millainen sun oma työura on ollut? Kertoisitko jotain siitä? Joo, voin kertoa. Eli tässä kun puhuttiin näistä tavallaan tästä monimuotoisuudesta, niin ehkä paikallaan todeta, että mulla itselläni on siis lievä liikuntavamma ja tämä on se tausta, mistä mä tuun tähän kysymykseen, mutta siihen työuraan sitten, ehkä voisi sanoa, että ensimmäinen kosketus työelämään suurin piirtein oli opintojen aikana, kun olin harjoittelijana tuolla Brysselissä oikeastaan kolmeenkin eri kertaan. Ja se oli sen takia mun ensimmäinen kokemus työelämästä, että mä en ollut kesätöissä, joka varmaan johtuu taas siitä, että yleensä kesätyöt on siinä vaiheessa tämmöistä niin kuin mansikan poimintaa tai muuta semmoista, mikä ei taas sitten vammaisillekaan hyvin sovelle. Mutta kuitenkin niin se oli tavallaan se ensimmäinen juttu. Ja sitten mä tein graduni sitten EU-lupauksesta ja minusta piti ehkä tulla, niin kuin, tai ajattelin, että jotenkin siihen maailmaan työllistyisin. Mutta sitten kun valmistuin, niin ei sitten ihan käynytkään. Ja siinä jonkin aikaa töitä haettua, niin totesin, että nyt tarvitsee tehdä jotakin muuta ja keksiä muita ratkaisuja. Ja sitten sitä kautta niin 2010 vuonna ryhdyin sitten yrittäjäksi. Ja aloin miettiä sitä kautta sitä, että no, mitä semmoista osaamista mulla on, josta joku olisi valmis jotakin maksamaan. Ja tällaisen niin kuin kääntö tuonne viestinnän suuntaan. Eli mä sitten tein tämmöisiä, voisi sanoa, freelance-toimittajahommia tuonne 2017 vuoden loppuun suurin piirtein niille huitteille. Ja sitten taas alkoi tuntumaan, että jotakin muutakin vois tehdä. Ja silloin vaihoin vähän niin kuin toimialaa ja oikeastaan firman nimikin vaihtui siinä kohtaa. Ja aloin tekemään sitten tämmöisiä rakennetun ympäristön esteettömyyskartoituksia. Ja niitä on nyt sitten tehnyt tässä jonkun vuoden ja sitten kun on aina semmoinen luonne, että sekoittuu vähän niin kuin moneen asiaan, niin sitten ei malta pysy pois tai olla tarttumatta niihin tilaisuuksiin, mitä avautuu. Ja näin muodon sitten on ollut mukana myöskin tämmöisissä hankkeissa, muun muassa tuolla Tampereen ammattikorkeakoulussa, joka liittyy nimenomaan tähän monimuotoiseen rekrytointiin. Eli meillä siinä hankkeessa on semmoisia nuoria, joille se työllistyminen on jostakin syystä hankalaa. Ja mun homma on sitten ollut koittaa löytää heille niitä työmahdollisuuksia siinä hankkeessa. Ja se on nyt ollut tuossa mulla pöydällä pian 2 vuotta on siinä ollut sitten mukana. Yes. Mutta tämmöinen tausta. Kiitos. Hei, kertoisitko hieman, että mitä monimuotoinen rekrytointi käytännössä oikeastaan tarkoittaa? Et mitä sä käytännössä ottaen teet? Niin. No se oikeastaan, niin kun mä näen sen sillä tavalla, että se tarkoittaa sitä, että ylipäätään niin kun meille
työelämässä ja työmaailmassa ja tuolla on siis semmoisia ihmisiä, jotka eivät kaikki ole niin kuin, samanlaisia. Niillä on joku semmoinen asia, millä tavalla ne poikkeaa. Se voi olla sitten liikkumiseen liittyvää, niin kuin se on muun muassa tässä hankkeessa näillä nuorilla, tai sitten niillä on jotakin tämmöistä neurologista haastetta tai muuta. Tavallaan se niin kuin ylipäätään liittyy siihen, että meillä on monenlaisia työntekijöitä niin kuin meidän työelämässä. Sitten niine vahvuuksine ja kehittämisen kohteena, mitä sitten itse kullakin sattuu olemaan. Niin just. No, miten koet, että millaisia haasteita liittyy vammaisten henkilöiden työllistymiseen? No varmaan niitä on monenkinlaisia. Mä ehkä jakasin ne sillä tavalla, että osa saattaa, joillekin voi olla hankalaa se, että tunnistaa niitä omia vahvuuksia tai kertoo niistä. Se voi olla joillekin muodostaa estettä. Mutta sitten jos ajatellaan, että okei, että sulla on niinku selville se, että tämä on se, mitä mä haluan ja tämä on se, mitä mä osaan ja tykkään tehdä. Mutta sitten siitä huolimatta saattaa käydä niin, että se työpaikka välttämättä ei sitten kumminkaan avaudu kovin helposti. Niin mun mielestä siinä mennään ehkä siihen, että meillä on niinku rakenteissa tämmöisiä esteitä siinä, että tavallaan kun niitä työhakijoita on tavallaan aika paljon koko ajan, niin sitten se, että kuinka sä voit sitten erottua sieltä massasta, niin ne ominaisuukseni niin tilanteessa, jossa ne hakijoita on hirveän paljon muitakin, eli tavallaan tämä on varmaan yksi, mikä vaikuttaa myöskin siihen työllistymiseen. Niin just. No entä mitkä asiat sitten helpottavat vammaisten henkilöiden työllistymistä? No ehkä justiin niin kuin minusta yksi sellainen aika tärkeä asia on se, että niin kuin me nähtäisiin se, että vammaisia ihmisiä voi olla monenlaisissa eri tehtävissä. Eli ihan siellä huippuasiantuntijatasolla saakka. Ja se, että sitten niin jotenkin mä ehkä haluaisin uskoa sellaisen esimerkin voimaan, että sitten kun heitä sinne paikoille hakeutuu ja pääsee, niin tavallaan se, että me nähtäisiin sitten sitä kautta se, että se tavallaan tehtäväkirjo, missä vammainenkin henkilö voi olla, niin se on tosi laaja. Ja tavallaan se toisi sitä niin kuin ymmärrystä sinne työelämälle ja nimenomaan työnantajapuolelle siitä, että sellaisiakin tehtäviä voi vammaisia palkata. Tai he hyvin siitä, niistä niin kuin selviytyvät. No, miten kun kohtaat varmasti tuota työnantajapuolta, niin onko siellä nähtävissä miten paljon vielä semmoista ennakkoluuloa, että vaikka ajatellaan, että koituuko tästä jotain vaikka lisäkustannuksia tai on jotenkin hankalaa tai näin, niin millaisia ajatuksia tämä herättää? Jonkin verran sitä mun mielestä vielä on, mutta voisin sanoa näin, että vähemmän kuin aikaisemmin. Elikkä me ollaan ruvettu puhumaan onneksi Suomessa paljon niin kuin vastuullisuudesta ja just tästä monimuotoisuudesta, niin kuin toki eri konteksteissa, mutta myös tässä niin kuin rekrytointikontekstissa. Ja tavallaan se on vähän niin kuin, koska sanoa, niin kuin normalisoitunut sekin, että voi tosiaan toimia eri tehtävissä. Että vielä on tekemistä, mutta parempaan päin ollaan menossa. No niinpä. No, mutta hei, meillä on myös rakenteita, jotka madaltaa kynnystä palkata vammainen henkilö. Näitähän on muun muassa palkkatuki ja esteettömyyteen liittyvät tuet. Millainen sun käsitys on siitä, että miten hyvin näitä tunnetaan tuolla kentällä? Siinä on varmaan vielä parantamisen varaa. Se on minusta hyvä, että tämmöisiä tukia on olemassa ja jos ne joidenkin kohdalla sitä palkkauskynnystä madaltaa, niin hyvä niin. Ehkä semmoinen haaste on ehkä siinä, että nämä tuet tai ainakin palkkatuki tällä hetkelläkin on vähän niin kuin muutoksessa ja varmaan osaa vähän odottaa, että mitä sille tapahtuu. Mutta että mun kokemuksen mukaan ehkä kuitenkin on enemmän niin, että
että tavallaan siinä tilanteessa, jos se palkkauspäätös on ikään kuin tehty, niin nämä voi toimia sillä niin kuin hyvänä lisänä, mutta se, että mä luulen, että sen palkkaamisen kannalta tavallaan se päätös siitä, että palkataanko joku duuniin tai ei, niin siinä ehkä vaikuttaa kumminkin enemmän muut asiat kuin nämä tuet, että se on niin kuin ehkä paremminkin niin päin. Just näin. Miten, oletko törmännyt myös semmoiseen ilmiöön, että näitä palkkatukia käytettäisiin niin, että ikään kuin ketjutettaisiin niitä sillä tapaa, että henkilö sitten sen palkkatuen jälkeen jääkin tavallaan uudelleen työttömäksi? Joo, olen kuullut sellaistakin tapahtumaa, mikä tietysti on vähän harmillista, koska sehän ei ole sen tarkoitus, mutta ehkä juuri siinä niin kuin tullaankin siihen, että mä ainakin toivoisin, että se palkkauspäätös perustuisi johonkin muuhun seikkaan kuin siihen, että sitä tukea on saatavissa. Tuki on enemmänkin sellainen kiva bonus sitten, jos siihen päädytään. No just näin. Ja nyt kun ollaan täällä liikunnan ja urheilun kontekstissa, niin millaisia terveisiä haluaisit lähettää liikuntasektorin työnantajille? No oikeastaan mä haluaisin lähettää ihan kaikkien sektoreiden työnantajille niin kuin terveisiä siitä, että kun meillä puhutaan niin kuin aika monella alalla, tuntuu tosiaan, että vähän joka alalla sitä toivomapulasta ja siitä, että tässä on jengiä duuniin, niin mä vähän niin kuin vinkkaisin sillä tavalla, että katsokaa avoimesti eri vaihtoehtoja ja palkatkaa tuolta myöskin monimuotoisesti myös vammaisia osaajia teille duuniin. Mahtavaa. Hei, kiitos Marko. Marko tosiaan siis toimii vammaiset vaikuttajiksi koulutusohjelmassa ja toivottavasti nähdään Markoa myös vaikuttamassa liikunnan ja urheilun sektorilla. Aika näyttää, mihin Marko päätyy sitten meidän koulutusohjelman jälkeen. Mutta kiitos Marko. Kiitos paljon. Seuraavaksi Pia tulee haastattelemaan Riikka Juntusta, jolla taas sitten on kokemusta monimuotoisen työyhteisön rakentamisesta. Tervetuloa. Kiitoksia ja tervetuloa Riikka munkin puolesta meidän lähetykseen. Toimit tosiaan siis Paralympiakomitean pääsihteerinä. Laitetaan vielä mikkikin päälle, niin kuullaan Riikan vastaukset haastaviin kysymyksiin. No niin. Ensimmäinen vaikea tehtävä. No niin, se on selätetty nyt. Kyllä. Okei. Hei, Paralympiakomiteassa on töissä erilailla vammaisia ihmisiä ja se on ehkä vähän erilaista kuin muissa urheilujärjestöissä, joissa ei välttämättä niin paljon ole töissä vammaisia henkilöitä. Miksi näin on, että Paralympiakomiteassa? No ei varmaan ole ihan yllätys, että Paralympiakomiteassa niin kuin kaikki urheilujärjestöt miettii sitä, että lähdetään osaamisen ja asiantuntijuuden kautta. Ja kyllähän nyt aika lailla päivänselvää on, että osa sellaista, mitä me tehdään. Tietysti jos me mietin vaikka taloushallintoa, niin sillähän ei ole tekemistä, että onko sulla vammaa vai ei. Mm. Mutta sitten kun puhutaan vaikka kilpaurheilusta tai luonnossa liikkumisesta tai harrastamisesta, niin onhan se aika arvokas asia, jos sulla on itse kokemusta siitä, että millaista on vammaisena osallistuu harrastamiseen tai kilpaurheiluun tai sitten edetä aivan niin kuin huipulle asti. Että kyllä se on niin kuin asia, joka me ollaan tiedostettu ja se on ollut niin kuin paraurheilun ja vammaisurheilun kentillä aina varmaankin olemassa niin pitkään kuin tämä on ollut organisoitunutta toimintaa Suomessa. Kun pyysitte tänne, niin mä jäin miettimään, muistanko mä muita vammaisia henkilöitä kuin mistään urheilujärjestöistä, mutta aika läheltä sitten löytyy, eli Salibändiliitossa Tanja Kari oli aikoinaan töissä nuorisopäällikkönä, eli Tanja opiskeli liikunnalla, valmistui sieltä ja oli sitten tosiaan nuorisopäällikkönä Säpäliitossa töissä. Ja tämä on tietysti se, mitä mä toivoisin, että näkyisi vielä enemmän, että niin. Ei ajatella vaan niin, että jos sulla on niin kuin vamma, niin saat automaattisesti liikunnan kentällä, jos haluat järjestöön töihin, niin työllistyt tuonne, juuri koska yli 20 lajiliittoa on niitä, jotka jo hoitaa paraurheilun sieltä
polulla jossakin kohtaa joko niin kuin koko polun varrelta tai huippu-urheilussa, niin olisi se aivan mahtavaa, että myös niin kuin lajiliitoista löytyisi vammaisia työntekijöitä. Kyllä, ja Marko tuossa äskeisessä haastattelussa just kuvasi sitä, että kuinka pitäisi pystyä näkemään myös vammaiset henkilöt työntekijöinä useammanlaisissa rooleissa, eikä välttämättä nyt pelkästään niin kuin jossain tietynlaisessa, niin eikö voisi ajatella, että vammaisia henkilöitä voisi olla töissä missä tahansa urheilujärjestössä myös muissa tehtävissä kuin suoraan vaikka paraurheiluun liittyvissä tehtävissä? Ilman muuta. Joo, ei ole niin kuin lainkaan poissuljettu asia, ja Marko myös jonkun verran ehkä sivusitte aihetta esteettömyys. Mm. Myös siinä, että esimerkiksi näissä tiloissa täällä olevat, niin silloin kun tänne muutettiin, niin mietittiin esteettömyyttä. Ei ehkä ihan joka ratkaisulta onnistuttu, mutta niitä on myös korjattu sen jälkeen, kun on huomattu, että mitä voitaisiin vielä tehdä paremmin. Tai että jos tulee joku sellainen, että nyt tähän täytyy erityisesti kiinnittää huomiota, että jotenkin se, että me ei aivan valmiita olla siltä osin, mutta tavallaan se, että meillä on jo olemassa toimitilat, jotka mahdollistaa sen, että täällä voisi olla niin kuin vammaisia henkilöitä töissä. Toki muutama lajiliitto on muualla ja ihan sama asia siis siellä, että uskoisin, että niin kuin esteettömyys tältä osin niin on niin kuin suht hyvissä kantimissa. Toki niihin on mahdollisuus saada sitten tukea ja apua sitten sen toteuttamiseen. Näetkö jotain muita kuin tämä tavallaan fyysisten tilojen esteettömyys? Miksi meillä ei täällä ole enempää vammaisia ihmisiä töissä urheilujärjestöissä? No ehkä tässä sitten tullaan siihen realismiin, eli me kohdataan tämä asenteellinen tai asenteet. Että, meillä on aika vähän, kun ei vaan ole ollut perinteisesti kauheasti vammaisia niin kuin tällä kentällä töissä. Ja sitten kun ei ole näkyvillä, ei edes niin kuin mietitä, että voisiko meillä olla töissä, että sitä ei ole kauheasti edes mietitty. Niin. Mutta kyllä mä tässä kohtaa niin kun nostaisin myös siis sellaisen, että tällä hetkellä liikunta-alalla on tosi vähän vammaisia opiskelijoita. Mm. Ja kun mä sanoin tuossa alussa, että tämä lähtee niin kun osaamisesta ja että on ammattitaitoa, niin että jos liikunta-alaa ei koeta houkuttelevana sen opintojen parissa ja muuta semmoista, niin on niin kuin tosi vaikea myös työllistyä tälle alalle. Se on kuitenkin se pohjakoulutus aika monella, niin kuin minkä kautta tullaan lajin pariin tai niin kuin sinne työuralle, että ei tulla pelkästään. Niin kuin, toki niin kuin sanoit tuossa, että voihan se olla, että tullaan vaikka taloushallinnon pariin, niin silloin se ei toki ole liikunta-alan koulutus, mikä siellä vaikuttaa, vaan ihan muuten, mutta kaiken kaikkiaan mä lähtisin aika paljon sieltä niin kuin osaamiseen ja sitä kautta, että on niitä niin kuin, tutkintoon johtavissa koulutuksissa olisi enemmän vammaisia henkilöitä mukana. Kyllä. Joo, ja monenlaisia polkujahan tänne voidaan tulla urheilujärjestöihin töihin, kuten itsekin olen tullut. Niin, sulla on mielenkiintoinen polku. Joo, että itse en ole liikunta-alalta valmistunut, vaan filosofiasta, mutta täällä sitä ollaan ja hyvin pyyhkii jo pidemmättä aikaa. Mm. Eli monimuotoisuutta tämäkin, että on monenlaisia polkuja ja monenlaisia ihmisiä tarvitaan. Mutta myös meille on, siis jos mietitään vammaisia henkilöitä, meillä on ollut työkokeilijoita, ja tämä on niin kuin sellainen, että tosi mieluusti otetaan vammaisia ihmisiä työkokeiluun. Mm. Heistä yksi on niin kuin puolipäiväisesti työllistynyt. Meillä on sitten toisen puolikkaan eläkkeellä, eli löytyi sellainen niin kuin mahdollisuus tehdä töitä, ja mikä oli niin kuin sopi siihen omaan tilanteeseen. Mutta sitten niin kuin muiden työkokeilijoiden osalta se on ollut ehkä enemmänkin niin, että ei välttämättä ole edes ollut ajatusta, että minustako liikuntauralle vai ylipäätään se, että minustako työelämään. Niin. Ja mun mielestä sekin on aika arvokas siinä, että me voidaan ottaa, niin kuin, me ollaan kuitenkin aika iso työyhteisö, meitä on sporttitalolla paljon, meitä yhteensä 28 henkeä, niin se, että tämä on aika iso työyhteisö, täällä on erilaisia ihmisiä, mutta se, että tämä on niin kuin myös sellainen, en mä nyt sano, että jollakin tavalla ehkä niin kuin turvallinen paikka tulla miettimään, että pystynkö mä tämän vammautumisen jälkeen palaamaan työelämään, onko minusta tähän näin. Et kun ne perusasiat on kunnossa, mutta sitten myös sellainen, että en ihan niin kuin suoraan sanoa, että meillä se tavallaan se vammaisuus niin, no joo, näkyy ehkä jossakin, että autetaan tavaroiden kantamisessa ja tavallaan tehdään, mutta niinhän työyhteisö tekee muutenkin, että se ei ole niin kuin sen kummallisempi asia. Mutta se, ei meillä sellaisia niin kuin hipsukoissa helpotuksia saa, niin kuin, että kyllä täällä on niin kuin vammaisten henkilöt ihan yhtä lailla vaaditaan kuin kaikilta muiltakin. Siksi se on niin kuin turvallinen paikka tulla myös kokeilemaan siihen, että
että niin kuin vaaditaan niitä samoja asioita kuin kaikilta muiltakin. Kyllä. Miten sitten, jos Paralympiakomiteassa on vaikka jotain uusia paikkoja auki ja rekrytoidaan uusia ihmisiä, niin miten tämä huomioidaanko jotenkin tässä niin kuin rekrytoinnissa tai onko se jotain rekrytointiohjeistusta tai millä tavalla niin kuin varmistetaan, että vammaiset henkilöt on samalla niin kuin asemassa sitten vammattomien kanssa siinä työnhaussa vai ovatko he ehkä jopa jotenkin niin kuin edellä tai onko tämmöistä jotakin positiivista erityiskohtelua Paralympiakomiteassa? No me ensinnäkin niin kuin avoinna olevat paikat, niin ne on sekä meidän nettisivulla että ne on siellä Mollin sivulla, että yritettäisiin olla mahdollisimman avoimia tästä, että ne oikeasti myös löytyisivät. Ja sitten hakuilmoituksessa on sitten läjäpäin niitä, että mitä osaamista pitää olla ja mitä tehtävä vaatii. Ja sitten kun hakemukset tulee meille, niin kyllä niin kuin siinä vaiheessa me katsotaan, että jos niin kuin henkilö on itse vammainen henkilö ja täyttää kriteerit, niin kyllä me kutsutaan heidät kaikki haastatteluun. Mm. Että tavallaan, että jos niin kuin täytät kriteerit ja sulla on vamma, niin se niin kuin katsotaan tässä kohtaa eduksi. Tällä hypoteettinen asia ei ole koskaan oltu sellaisessa tilanteessa, mutta jos olisi niin kuin sellainen tilanne, että haastattelut on käyty, meillä on kaksi tasavahvaa hakijaa, niin veikkaan, että se, niin kuin, siinä kohtaa se oma kokemus vammaisurheilusta ja liikunnasta katsotaan eduksi, että se on vielä niin kuin semmoinen, mikä nousee, mutta emme olla siinä tilanteessa, me ei olla koskaan niin kuin oltu, mutta tämä voisin niin kuin ainakin itse sanoa, että on. Tähän niin kuin rekrytointiin liittyen, niin meillä on myös hyviä kokemuksia siitä, että haastattelussa on mukana itse vammainen henkilö, jolla niin kuin aika paljon näkyy sit myös semmoinen asenne sillä työnhakijalla, että on ollut myös tilanteita, joilla on niin kuin paperilla näyttää aivan loistavalta hakijalta ja ihan niin kuin huippuosa, niin kuin siis aivan mahtava. Mm. Ja sitten hän kysyy haastattelun lopussa, että onko täällä vammaisia töissä? Ja mä sanoin, että on. Niin sitten ilmeisesti näki, että ei tässä ole hänen paikka. Ja oli myös niin kuin haastattelussa oli yksi vammainen henkilö mukana. Niin kuin sanoin, että me törmätään edelleen nykypäivänä asenteisiin koko meidän yhteiskunnassa. Ja siksi mun mielestä tämä, että ollaan niin kuin tartuttu myös siihen, että työelämä tai sitten vapaaehtoistoiminta ylipäätään, että meillä olisi enemmän sitä monimuotoista, oltaisiin itse aktiivisia. Vietäisiin, niin uskalletaan mennä sinne mukaan, vaikka vähän jo niin kuin etukäteen voisi sanoa, että siellä tulee sellaisia kohtaamisia, mitkä ei ole kivoja. Eli sitten törmätään niihin negatiivisiin asenteisiin. Mutta tämä ei muutu muuten. Ja muuttaa meidän tämä pitää. Niin, kyllä. Joo. No miten sitten, sanoitkin jo tuosta, mutta kysyn vielä, että onko jotain sitten semmoisia tavallaan jotain tukijärjestelyä, jotain joustoja tai jotain, mitä Paralympiakomiteassa tehdään huomioiden se, että mukana on niin kuin työskentelemässä erilaisia ihmisiä, joilla on erilaisia toimintakykyjä ja näin. Onko jotakin tämmöisiä käytännön työhön liittyviä ratkaisuja, mitä ollaan sitten järjestänyt? No ihana, kun voisi sanoa, että joo, pitkä lista, mutta no, mä keksin, niin kuin sanoin, että lähtökohta on se, että kaikilla on niin kuin työpisteet, työtilat, jotka on esteettömät ja se koskee kaikkia, joten se on niin kuin yksi sellainen ihan niin kuin fundamentaali juttu. Sitten sellainen on, että meillä on töissä näkövammainen henkilö silloin, kun hän aloitti, niin tietysti meidän puolelta niin kuin työnantaja järjestää sen puhelimen ja tietokoneen, mutta sitten hän omien, ja nyt täytyy nyt sanoa, että en edes muista, näkövammaisten keskusliiton kanssa tämä sumplattiin, mutta kuka oli sitten loppujen lopuksi, että minkä kautta ne ATK-apuvälineet sitten hänelle tulee, jotta hän pystyy käyttämään niitä samalla tavalla. Että tälleen niin kuin työnantajan näkökulmasta niin me tarjotaan ne samat välineet kuin kaikille muillekin. Niin. Ei tässä tarvitse olla mikään erityisosaaja näiden osalta, mitä minä en todellakaan ole. Etätyö tietysti niin kuin on sellainen, mikä mahdollistaa aika monelle niin, että pystyy miettimään, että pystynkö liikkumaan sinne, enkö pysty liikkumaan, mutta tässä korona-aikana aika moni on myös opetellut sitä etätöitä. Etätöitä toki tehtiin meillä jo ennen sitä, mutta jatkossa varmaan vielä enemmän. Mutta sitten tämmöisiä näin, että esimerkiksi se, että me niin kuin ollaan sovittu, että meillä on hyvä ja tiivis yhteistyö urheiluopistoista Kisakallon ja Pajulahden kanssa. Joo. Kummatkin on panostanut esteettömyyteen, meidän on helppo toimia siellä.
Meillä on niin kuin paljon tapahtumia näissä paikoissa, erityisesti Pajulahdessa. Et tietysti tämä niin kuin tarkoittaa sitten, että haetaan kumppaneita, joiden kanssa me tiedetään, että sinne kaikki on tervetulleita ja kaikki pystyy liikkumaan ja toimimaan sieltä. Et se on ehkä semmoinen niin kuin erityispiirre, mikä tässä sitten on. Olikohan mulla joku mä ehkä niin kuin tässä kohtaa eniten mietin sitä, että nämä on tosi henkilökohtaisia ne niin kuin tuen tarpeet, mitä tarvitaan. Et se on niin kuin sellainen, että jokaisen työntekijän kanssa tietysti mietitään erikseen sitten, mitä ne on, mutta se, että monesti ne tämmöiset, että miten pitää huomioida, niin ei ne pelkästään liity vammaan, että jollekin saattaa olla pieni lapsi tai että ne on niin kuin erilaisia asioita, mitä pitää ottaa työnantajana huomioon. Niin kuin se, mitä vammaisuus tuo mukana, niin se on vain yksi osa. Niinpä. Joo, ei kuulosta nyt kauhean monimutkaiselta tämä asia, vaan kuulostaa semmoiselta, mitä ylipäätään normaalistikin työyhteisössä tehdään, että huomioidaan, että me kaikki ollaan erilaisia. Niin. Joo, ja itse asiassa se, että me ollaan kaikki erilaisia, niin myös se, että me ollaan eri ikäisiä, me ollaan eri elämänvaiheessa, ja tämmöisenä, että jos me ollaan sitä, kun mä tiedän, että meidän jäsenkenttä on samanlainen, ne on eri ikäisiä, ne on eri elämänvaiheessa, ne asuu eri puolilla Suomea, niillä on erilaiset taustat, niillä on erilaisia vammoja, ja niillä ei välttämättä kaikilla ole vammoja. Niin, mitä monimuotoisempia me ollaan siellä tekijöinä, työntekijöinä, mä luulen, että sitä paremmin me osataan myös toimia palvelujärjestönä ja toimia, niin kuin auttaa sitä kenttää onnistumaan siinä heidän omassa tehtävässään. Kyllä, se on, mun mielestä se on, niin kuin, se on rikkaus, mutta se on myös edellytys, se on onnistumisen edellytys. Ja aika paljon on niin kuin kiinni semmoisesta omasta asenteesta, että mitä niin kuin haluaa tehdä. Itse tykkään tosi paljon niin kuin sellaisesta työyhteisöstä, semmoisesta porukasta, missä on niin kuin, ihmisiä, jotka tietää ja osaa erilaisia asioita. Silloinhan me saadaan parhaimpia asioita aikaiseksi. Et jos me kaikki ollaan saman asian äärellä ja tiedetään siitä ihan valtavan paljon, niin silloinhan me ollaan vaan niin kuin siinä yhdessä. Me osataan hiukan erilaisia ja osataan katsoa vähän laajemmin. Me ollaan tekemässä uusia asioita ja sellaisia, mitä niin kuin oikeasti tässä hetkessä tarvitaan. Kyllä. Ja no, tässä menitkin jo. Minulla oli seuraavana kysymyksenä sinulle just tämä, että mitä hyötyä tai mitä semmoista niin kuin positiivisia puolia tämä monimuotoinen työyhteisötyö tuo tähän työn tekemiseen. Ja sanoitkin just tästä, että tuo sitä niin kuin laaja-alaisuutta ja osataan tehdä ja miettiä asioita eri perspektiiveistä. Ja sitä kautta palvella sit meidän jäsenistöä ja ylipäätään koko maailmaa paremmin. Niin mutta onko vielä jotain muuta? Onko se, miten se näkyy niin vaikka jokapäiväisessä työyhteisön jokaisessa normipäivässä, että onko tässä jotakin semmoisia positiivisia juttuja? Onko jotain haasteita, mitä tämä tuo sitten, että Paralympiakomiteassa on näin moninainen porukka tekemässä hommia? No just laitoin tuossa aamulla viestiä, että siivotkaa varasto, että kuka on jättänyt pahvilaatikot lojumaan tällä lailla, koska silloin kaikki ei pääse sinne varastohyllyille niin kuin mä voin kävelevänä ihmisenä pujahtaa sieltä laatikon välistä, mutta jos mä tomppelena jätän sen siihen, niin mä suljen tien mun työkavereilta sinne. Kyllä. Niin se, että ei mekään ihan niin kuin, not there yet, että meilläkin on niin kuin tekemistä myös siinä, että me muistetaan, että me ollaan erilaisia ja silloin niin kuin on semmoisia vastuita myös, että kannetaan sitä meidän työyhteisöä ja mahdollistetaan niin kuin kaikille semmoinen, että siellä ei tarvitse niin kuin hermoja menettää kenenkään siellä varastossa. Mä luulen, olen tuossa sporttitalon alakerrassa katsonut, niin me ei olla ainoa varasto, joka on vähän sen näköinen, että lattian pinta-alla täyttyy pahvilaatikoista, mutta yksi sellainen niin kuin käytännön asia, että kun puhun niin kuin vaikka kollegoiden kanssa, niin sinne välillä kyselee siitä, että maksetaanko me oikeasti palkkaa ihmisille. Joo, maksetaan, että ei olla, niin kuin, kukaan ei maksa meidän puolesta. Et ihan oikeasti on tultu niin kuin töihin ja on työsopimus ja maksetaan ihan normipalkkaa. Et ei se on niin kuin tietysti yksi asia. Se ei ole haaste, kun se on sitä niin kuin kaikille muillekin. Ja sitten sellainen, että jos pidetään jotakin tykypäiviä tai ollaan niin kuin yhteistoiminta, niin samat periaatteet siellä, että ne on niin kuin kaikille, eikä niin, että nyt osa porukkaa lähtee, minne nyt lähtisi sellaiseen, mihin muut ei pääse, mutta se, että joka tapauksessa niin olemme sitten menossa keilailemaan, niin me mietitään, että siellä sit löytyy niin kuin esteetön keilahalli ja siellä on tarvittaessa koulut, jos tarvitaan, mutta tähän niin kuin sellainen, että mä mainitsin tuossa, että meillä on se näkövammainen henkilö, niin jolla me käytettäisiin yhden kerran niin tutustumassa, mutta aivan mahdottoman hienoa on niin kuin haulikkoammuntakeskukseen tuolla Kokkovuoressa
ihan huippua toimintaa ja tuota päästiin testaamaan, että minkälaista on ampumaurheilu ja tuota, niin se taisi olla se meidän näkövammainen työntekijä, joka osui ensimmäisenä niihin kiekkoihin, että tuota, vaikka ajateltiin, että näinköhän tämä kaikki on niin kuin sellainen, että onnistuuko tämä kaikilta, niin et, hyvä herätys myös itselle, että kyllä. Et tota, aika moni voi tehdä aika paljon erilaisia asioita. Kyllä. Se oli silmiä avaava. Oli ja hieman jäi ehkä osa meistä kaivelemaan haulikkoammunnan lopputulos, mutta ei mennä siihen pidemmälle. Hauskaa oli ja eikö tämä ole tavallaan niin kuin sellainen asia, että samalla lailla kuin jos menee työyhteisössä mennään syömään, niin huomioidaan, että kaikki ei välttämättä syö samoja ruokia, vaan ihmisillä voi olla toisenlaisia ruokavalioita tai jotakin, niin sitten huomioidaan, että jos me lähdetään nyt nykypäivänä tekemään jotakin sporttia, niin me ei lähdetä tekemään jotakin korkeushyppyä, vaan me tehdään jotain semmoista, mitä me voidaan kaikki tehdä sitten soveltaen. Niin kyllä. Tämä on tavallaan niin kuin ihan perusasioita lopulta. Niin. Juuri näin, että ei me sen kummallisemman asian äärellä oikeasti sitten kuitenkaan olla. Mutta tästä ei ole mitään sen kummallisempia haittaa, mutta joskus ollaan vähän tämmöisiä jukuripäitä ja jää tavarat lattialle varastossa. Ja tiedän, että esimerkiksi kyllähän tämä semmoista niinku muistuttelua, vaikka meillä on moninainen työyhteisö, niin aina pitää tietyistä jutuista vähän kerrata, että me laitetaan meidän vaikka työpaikan johonkin chattiin, niin että muistetaan laittaa se alt-teksti, kun laitetaan kuvia, niin itseltäkin se välillä unohtuu ja näin voi käydä ja sitten voidaan muistuttaa ja taas opitaan ja näin, että tämä on näitä tämmöisiä työelämätaitoja on mahdollista oppia ja varmasti ihan joka järjestössä, kun saadaan niin monenlaisia ihmisiä mukaan, niin se myös mahdollistaa semmoiseen, että pystytään kehittämään kaikki itseämme ja omaa niin kuin perspektiiviä, eikö vaan? Kyllä ja siis se on, tämä on mun mielestä osa ammattitaitoa niin. Myös, kun otit tämän alt-tekstin, niin vaan niin kuin saavutettavuusasia, että ei me sitä tehdä vain itsellemme, niin. vaan ylipäätään, että eihän tiedetä, että kuka niin. tästä hyötyy. Niin sen tekeminen ei se ole pelkästään sitä, että viitsinkö vai jaksanko vai, että onko mä niin ammattilainen, että mä viitin tehdä myös tämän asian. Niin, no joo, tämä oli hyvä just tämä pointti, että tässä on kysymys niin kuin tämmöisestä ammatillisuudesta myöskin, että nämä ei ole nyt jotain tämmöisiä niin kuin ekstra juttuja, vaan nämä liittyy tähän työn tekemiseen. Aivan näin. Hei, miten sitten... Sä toimit siis pääsihteerinä Paralympiakomiteassa, sä tapaat varmaan niin kuin paljon näitä muidenkin järjestöjen johtajia, niin millaisia terveisiä sä haluaisit lähettää nyt näille muille järjestöjohtajille? Tässä varmasti olisi niitä jo muuallakin sanonut, mutta mikä olisi semmoinen viesti, minkä sä haluaisit muihin järjestöihin välittää tästä teemasta? No siis ylipäätään kannustaisin siihen, että mietitään sitä työyhteisön moninaisuutta ja se, että minkälainen meidän työyhteisö, voisiko tänne meille tulla töihin, vaikka ei vielä niin, että tuleeko meille ja että nyt me erityisesti haluamme vammaisen henkilön meille töihin, vaan niin kuin käydä sitä keskustelua ja miettiä siitä ja mieluusti ollaan myös siinä keskustelussa mukana. Aika monessa lajissa on jo toimijoina, siellä on ne sitten valiokuntatyöskentelyssä tai jossain muussa luottamustoimessa on vammaisia henkilöitä, niin jotenkin se, että ymmärrettäisiin se niin kuin erilaisuus rikkautena ja niin, että nimenomaan että se hyödyttää sitä koko toimintaa, eikä vain nyt sitä, niin kuin, sitä yhtä vammaisurheilukohtaa tässä meidän lajiliiton toiminnassa, vaan niin kuin kaikkea. Että meillä on vain niin kuin tämä yksi laji, jota me ollaan tekemässä. Että tämä on niin kuin ehkä yksi sellainen viesti, jonka haluan. Ja sitten toinen asia on se, että me ollaan kaikki niitä semmoisia... Enemmän mä haluan nähdä meidät ovien avaajina ja mahdollisuuksien luojina ja siis sellaisena, niin kuin, että minkälainen paikka tämä niin kuin sportti on tehdä töitä. Että onko sitä sellainen kuppikunta, joka on kääntynyt sisäänpäin, jonne pääsee vain kaverit töihin. Vai onko sitä semmoinen? Meillä on suomalaisessa yhteiskunnassa on 500 000 ihmistä vapaaehtoisina tuolla urheiluseuroissa. Niinpä. Niin halutaanko me ymmärtää täällä, että minkälaisia se 500 000 ihmistä on, siellä on nimittäin kaikennäköisiä ihmisiä. Niin olisi myös aikamoinen rikkaus, että me ymmärrettäisiin täällä niin kuin tekijöinä, että minkälaisia. Kyllä. Ja varmaan siellä seurakentällä ehkä ollaan joissain asioissa sinällään pidemmällä. Että siellä tosiaan toimijakenttä ehkä ei ole ihan niin homogeeninen kuin välttämättä saattaa olla, kun mennään ylemmäs täällä järjestöpuolella, niin sitten saattaa vähän niin kuin yhtenäistyä. No, en tiedä, tämä on ehkä oma mututuntuma, mutta pianhan saamme siitä lisätietoa tosiaan tässä meidän selvityksessä, mikä valmistuu. Hei, nyt on aika katsoa, onko meidän chattiin tullut kysymyksiä, kommentteja Riikalle. Nyt on ollut sen verran tyhjentävää, että mun... käsityksen mukaan, jos osaan täältä nyt oikein katsoa, olen oikeassa tapahtumassa. Ei ole mitään kysymystä ja kommenttia tullut. Nyt oli sen verran oli tyhjentävät vastaukset kaikkiin näin kysymyksiin. Joo. No mutta sehän on hyvä ja varmasti näistä aiheista keskustelua jatketaan ja
Ja mehän tässä olemme nyt sitten tosiaan avattu vähän sitä Paralympiakomitean toimintaa, ja jos jollakin siitä herää myöhemminkin jotakin kysymyksiä, niin varmaan saa olla yhteydessä, että meiltä saa vinkki vitosia ja kikka kolmosia ja kaikkia muitakin hyviä ohjeita elämään. Niin. Hei, kiitoksia, kiitoksia Riikka sulle haastattelusta ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. No niin. Nyt onkin kuultu kaksi oikein mielenkiintoista haastattelua vähän eri kulmilta. Toivottavasti saitte meidän webinaarista mielenkiintoisia näkökulmia ja vähän evästä monimuotoisen työyhteisön rakentamiseen. Ja toivotaan, että jäi jotain ihan konkreettisia työkaluja, mitä voitte sitten omassa toiminnassanne asiaa lähteä edistämään. Aivan näin. Ja tosiaan konkreettisten ajatusten ja semmoisen niin kuin pohdintojen heräämisen lisäksi toivotaan, että löytyi semmoista, saitte semmoista innostusta ja kannustusta myös lähteä yhdessä. Tämähän on meidän tämmöinen yhteinen projekti lähteä kehittämään sitä meidän työelämää entistä monimuotoisemmaksi. Ja tässä tänään ollaan kuultu aika hyviä perusteluja, miksi se kannattaa, pystymme paremmin sillä tavalla toimimaan. Oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka olitte meidän mukana linjoilla, ja nähdään taas sitten meidän seuraavassa webinaarissa lokakuussa. Kiitos! Hei hei!